Alkuun mun pitää sanoa, että viime viikon BenTV:ssä olin väärässä. Sanoin nimittäin, että Marinin vasemmistohallitus laittaa velkarahaa lisää kaikkiin hyviin kohteisiin. No, tämähän ei ole totta. Nyt on kaikille selvinnyt, että hallitus säästää ainakin poliisilta ja tieteeltä. Ja kun on sanottu, että nämä ovat arvovalintoja, niin poliisilta säästäminen on sitten varmaan kepun arvovalinta ja tieteestä säästäminen on sitten varmaan vihreiden arvovalinta. Kokoomus ei tietystikään näitä säästöjä tule hyväksymään. Kun säästetään poliisilta, se on pois ihmisten turvallisuudelta. Kun säästetään tieteeltä, se on pois Suomen tulevaisuudelta. Eduskunta on tänään ollut koolla Afganistanin tilanteen takia. Tilanne siellä on todella traaginen ja monella tavalla vaarallinen. Mitä kansainvälinen yhteisö, eli käytännössä länsi, voi tässä tilanteessa tehdä? No, ensinnäkin on tärkeää, että media, vapaa media, voisi pysyä siellä. Uskoisin ja luulisin, että talibaneilla on merkitystä sillä, mitä heistä muualla maailmassa ajatellaan, ja tämän takia lännen median pitäisi pyrkiä pysymään paikalla. Toinen, mitä pitäisi tehdä, on humanitaarisen avun ja työn jatkaminen ja tietysti vahvistaminen. Ajattelen, että median läsnäololla ja humanitaaristen järjestöjen työllä ja läsnäololla ja mahdollisten rauhanturvaajienkin läsnäololla voitaisiin pyrkiä ennaltaehkäisemään niitä kauheimpia talibanien tekoja suhteessa esimerkiksi naisiin ja tyttöihin, mitä valitettavasti parikymmentä vuotta sitten nähtiin. No, mitä Suomen pitää tehdä? Me olemme evakuoimassa sieltä Suomen kansalaisia ja Suomessa asuvia ihmisiä. Me olemme myös antamassa turvaa niille, jotka ovat Suomen hyväksi toimineet ja Suomen puolesta ja Suomen palveluksessa toimineet. Ja tämä on tietysti aivan oikein, riippumatta siitä, onko ne olleet jonkun alihankkijan palveluksessa vai eivät. Mutta sen lisäksi ja sen jälkeen Suomen pitää pyrkiä vauhdittamaan ja kiirehtimään Suomessa olevien afganistanilaisten perheen yhdistämisiä, ja kyllä meidän pitää olla valmiita ottamaan vastaan afganistanilaisia pakolaisia. Mutta toivottavasti ja ennen kaikkea kiintiöpakolaisjärjestelmän kautta, jolloin voidaan pyrkiä huolehtimaan siitä, että eniten apua tarvitsevat, eniten suojaa ja turvaa tarvitsevat pääsevät Suomeen turvaan. Amerikkalaisia on aiheesta arvosteltu tästä vetäytymisestä. Miksei varauduttu, miksei valmisteltu, miksei ryhdytty aikaisemmin sellaisiin toimiin, joiden tiedettiin tai olisi pitänyt tietää olevan kohta välttämättömiä. Sen sijaan se, että amerikkalaiset yleensä lähti sieltä, niin ymmärrän sitä, että kysytään, että no, miten monta vuotta heidän pitäisi vielä siellä olla ja kuinka monen amerikkalaisen sotilaan pitäisi vielä siellä saada surmansa. Nyt on sanottu, että Venäjä ja Kiina ovat luotettavampia kumppaneita. No, amerikkalaiset sentään pyrkivät toki omista intresseistään käsin edistämään ihmisoikeuksia ja tukemaan demokratiaa. Venäjä ja Kiina taas ovat ehkä luotettavia kumppaneita, mutta ne pyrkivät ennen kaikkea tukemaan erilaisia diktaattoreita ja hirmuhallitsijoita, kuten vaikka Valko-Venäjällä, Syyriassa, Pohjois-Koreassa. Eläköön se pieni ero. Moi!